Moikka taas kaikille! Tänään ollaan vähän erilaisissa meikkivideoissa. Mä nimittäin sain Sanna Emilian blogista ja tubesta idean yhden brändin meikkiin. Ja Sanna Emilia oli tehnyt lumenen meikeistä ja mä ensin ajattelin, että mä olisin tehnyt sit jostain muusta. Mutta ylläri, mulla kaikkein eniten löytyikin koko kasvomeikkejä lumenelta myös, joten sen verran nyt sitten ollaan samoilla linjoilla, että mäkin teen nyt sitten lumenen meikeillä. Ja tällainen meikki olisi tulossa. Kesäinen, on pinkkiä, vähän sinivihreätä ja kuparia. Eli just täydellinen nyt pian toivottavasti saapuvaan kesään. Ja nyt tässä näette vielä mun uuden tukankin, mistä mä tykkään todella paljon nyt jo alkushokin jälkeen. Aivan ihana, tykkään tosi paljon. Vähän on vielä kun peiliin katsoo, niin ei meinaa itteensä tunnistaa, mutta tykkään tosi paljon. Ja ehkä jatkossa pikkasen kirkastusta latvoihin voisi vielä hankkia, mutta onhan tää näinkin tosi kiva. Sirkku teki ihan mahtavaa työtä. Kiitos Jatshair ja Sirkku. Kaikki turkulaiset, niin suosittelen ehdottomasti käymään siellä. Joo, tällainen meikki tehdään nyt ja ei sen pidemmittä puheitta. Mä päästän teidät katsoa videoa. Eli tosiaan mä ajattelin nyt ensin näyttää, että mitä kaikkea mulla lumenelta löytyykään ja millä tää meikki lähdetään tekemään. Eli niin kuin varmaan monet ehkä muistaakin, niin mulla on ollut aina käytössä tää lumenen mattapintaiseksi tekevä pohjustusvoide. Ja se on tosi hyvä, mutta mä sain just itse asiassa toissapäivänä testiin tän lumenen uuden CC-primerin, jonka pitäisi ilmeisesti olla vähän värillinen ja sitten tuoda enemmän semmoista heleyttä ja kuulautta, kun taas tää sitten ihan perusmattaista antaa, joten mä ajattelin nyt tällä kertaa unohtaa tämän vanhan tutun ja kokeilla tätä uutta. Sitten mä meikkivoiteissa vähän arvoin, että lähdenkö kokeilemaan noita lumenen uusia juttuja, mutta sitten mä ajattelin, että ei, että pysytään vanhassa tutussa, eli mä tuun käyttämään nyt tässä tätä CC-voidetta sävyssä medium, ja sitten ehkä, en ole nyt tässä vaiheessa vielä ihan 100% varma, mutta ehkä myös tätä Triple Stay meikkivoidetta. CC:tä nyt ainakin. Sitten tumille silmänalusille, tai no silmänalusit ylipäätänsä, mä peittelen tällä Beauty Base Under Eye Concealerilla. Tää on ihan huippukamaa, tää peittää tosi hyvin, tää on täydellisen väristä, yksi sävy sopii tosi monelle. Tää kirkastaa katseen, peittää ne tummat silmänaluset ihan huippu. Muistakaa tämä, mä en se tarkenna, whatever. Muistakaa siis lumenen tummien silmänalusten peittejä. Joo. Sitten puuterina mä käytän lumenen irtopuuteria. Mä en tiedä onko tää nyt sit, anteeksi. Mä en tiedä onko tää nyt sitten muuttunut lumenella. Ehkä mä taisin kirjoitellakin tuohon johonkin postaukseen, että on tullut uudistunut versio, mutta mulla on tätä vanhaa vielä. Eli tää on ihan translucentti, eli väritön mineraali-irtopuuteri. Myös todella hyvä, suosittelen. Sitten varjostuksiin mä ajattelin käyttää lumenen Arctic Sun aurinkopuuteria. Tää on nyt sävyssä 2, auringonkultaa. Tässä on mattainen tää tummempi väri ja sitten tää vaalea on semmonen pieni hohtava shimmerinen. Voi laittaa vaikka vähän korostuksiin. Ja poskipunana lumenen Touch of Radiance, sävy 10 ja kuulaus. Tosi hyviä muuten nämä poskipunatkin. Lumene on vaan niin ihana. Joo. Kulmissa lumenen kivat. Miksi mä toistan aina, että lumenen? Totta kai nää on lumenen.
Siis kulmakarvakynä sävyssä 2. Tää on tää keskimmäisin sävy niistä kaikista. Sitten mä pohjustan silmämeikin tällä silmämeikin pohjustajalla. Mä oon tätä itse asiassa ihan vaan pari kertaa kokeillut. Mä en yleensä nimittäin käytä luomivärin pohjustajia, mutta kokeillaan, mitä tulee. Sitten se vähän hankalin osuus itse asiassa koko tutoriaalissa, koska mun lumenen nämä luomivärit on aika minimaaliset. Tajusin itse asiassa just näitä etsiessäni, että pitäisi ehkä tehdä vähän uutta iskua tuonne lumenen standille, sillä tadadaa, nämä värit on vähän puutteelliset. Mä oon just vähän aikaa sitten tehnyt violetin meikin, joten siinä mielessä mä ajattelen, että ei ehkä nyt sit käytetä tuota kanervaa, mutta sitten toisaalta nääkään ei ihan iske. Nää on Natural Coden ja tää on sitten ihan lumenen. Niin, mä nyt vähän tässä varmaan pohjaa meikkaillessa niin vähän päässäni pyörittelen, että mitä mä näistä saisin aikaan. Sellaista kivaa. Ja sit mulla on vielä 2 vihreätä silmän rajauskynää. Mä ajattelin vähän, että ehkä alarajausta, jos näillä tekis ehkä. En ole nyt ihan varma, täytyy katsoa miten kaikki sointuu yhteen. Kaikki värit periaatteessa nyt pohjautuu sitten tähän viimeiseen tuotteeseen, eli huulipunaan. Mulla on Natural Coden Smile Booster sävyssä 20 Wild Fuchsia ja tää on aivan ihana pinkki huulipuna, joten tätä mä ainakin aion laittaa, joten tuo silmämeikki nyt sit vähän riippuu tästä. Ja mä luultavasti tuun tekemään niin, että ennen kuin mä teen mitään alarajauksia, niin mä levitän huulipunan ja katsotaan, että miltä se luukki sit siinä vaiheessa näyttää. Mutta pidemmittä puheitta, aloitetaanpas making. Eli tosiaan ihan aluksi mä levitän nyt tätä CC-primeria, pohjustajaa. Katsotaan millainen tuote tää on. Tää on vähän värillistä. Näemmä tällaista kreemimäistä nudea. Itse asiassa L'Orealin, mulla oli jossain postauksessa esittelinkin sen Nude Magic Blur, olisiko se ollut sellainen, niin se oli vähän tällaista samanlaista. Mielenkiintoista. Kokeillaan. Tää on aika silikoonista, just sellaista mistä mä tykkään. Tää häivyttää nimittäin ihohuokosia, kun se on sellainen silikoonipohjainen, niin se täyttää niitä koloja, kuoppia. Tässä kun on vähän väriä, niin tasoittaa myös ihon sävyä. Noin. Tää oli tosi kiva. Kivan tuntunen jopa ihan näin yksistään. Katsotaan miten se pitää meikin sitten. Mä levitän tän meikkivoiteen tällä kertaa tällaisella pienellä vaahtomuovisienillä. Töpöttelen sen kasvoille. Ja sitten mä otan pikkasen tästä Triple Staysta. Tää on nyt 1. inkivärikerma, eli tää on kaikkein nyt valkoisin, eli ihan vaan vähäsen tätä, ettei tule hirveitä sävyeroja. Mä noihin näppykohtiin sitä laitan. Tää on kuitenkin peittävämpää kuin tuo CC, niin sen takia mä en nimittäin osaa käyttää noita
peitepuikkoja. Ne ei vaan, mä en oikein ole ikinä päässyt niistä jyvälle, ne ei sovellu mun iholle ollenkaan. Joten peiteaineena mä käytän sitten näitä meikkivoiteita tai jotain. Noin. Sitten tähän silmänalusvaihteeseen ihan the best. Tällainen vaalea. Mä levitän sen nyt sormilla. Katsokaa miten se kirkastuu. Sitten seuraavaksi vähän tätä puuteria. Mä levitän ensin tällaisella pehmeällä sudilla ihan pikkasen tähän peiteaineiden alle. Tai päälle, peiteaineiden päälle. Sudilla saa kevyemmän siitä puuteroinnin jäljestä. Ja koska ollaan silmäalusiholla, niin mä en halua, että se paakkuuntuu mitenkään kovin. Jonka jälkeen mä otan tän sienen, mikä tulee tässä mukana. Ja sillä käyn sitten loput kasvot läpi. Seuraavaksi sitten nämä araskapuuterit. Mä otan ensin tällaisella pienellä napakalla riistopäisellä varjostussiveltimellä tätä tummempaa. Ja teen sillä ne sellaiset tarkemmat rajat tuohon poskeluiden alapuolelle. Jonka jälkeen mä otan mun ihan tän varjostussiveltimen, mitä mä käytän muutenkin. Nappaan siihen ihan pikkasen tuota väriä ja vielä lähden häivyttelemään. Mä levitän tätä myös ohimoille ja vähän hiusrajaan. Kehystää nätisti kasvoja ja tuo myös lämpöä. Nyt kun mä oon niin valkoinenkin taas, kun en oo itse ruskettavaa käyttänyt hetkiin. Oikeesti mä poltan varmaan valotan tän liian läpi, puhki tän koko videonkin vielä tässä luonnonvalossa kun meikkailee, niin näyttää oikein entistä valkoisemmalta. Noin. Sitten mä palaan vielä tähän napakkaan
siveltimeen. Meen kevyesti leukaperät. Sekä tuon nenän varren. Ja tuosta huulen alta. Noin. Ja sit mä vielä häivyttelen. Seuraavaksi tää poskipunat. Eli tää oli sävyssä 10 kuulaus. Todella ihana sävy. Tykkään kovasti. Ja meillä on oikeesti, ainakin tällä sävyllä on tosi vaikea saada semmosia pelleposkia aikaan. Tää on tosi, siis no on väriä, on pigmenttiä, mutta tää on semmonen hennon värinen, niin sopii ihan vaikka aloittelijoillekin. Noin. Mä palaan pikkasen tähän mun aurinkopuuteriin. Ja otan tätä shimmeristä, tätä vaaleampaa. Ja levitän sitä pikkasen vielä tuohon poskiluulle. Ja häivytän sen tällä poskipuna siveltimellä. Noin. Seuraavaksi kulmakarvaat. Mä yleensä käytän kulmissa 2 tai 3 tuotetta. Mä käytän kynää ja sitten mä käytän jauhemaista puuteria tai luomiväriä. Mutta nyt kun ollaan pelkästään lumenen haasteessa ja mulla ei lumenen kulmatuotteista vielä löydy muuta kuin tää kulmakynä, niin nyt tehdään kulmat sit pelkästään kynällä. Katsotaan millainen lopputulos saadaan aikaan. Mulla olisi tarkoitus ostaa lumenen vielä se mikä tää on? Se kulmakarvapuuteri, väri. Ja sitten kanssa se vaha. Mullahan on Isadoran käytössä nykyään se kulmakarvavaha, mutta se alkaa jo loppumaan. Joten olisi todellakin tarvetta kyllä toiselle. Lumenelta mä oon sitä haaveillut. Ehkä mä sen vielä käyn jossain välissä nappailussa. Onpas outoa, kun ne oli siinä. Ei voi käyttää mitään. Eik. No, kyllä näyttää ihan hyvältä. Yes. Sitten niihin silmiin.
se kaikkein kinkkisin vaihe. Apua. En ole tässä ehtinyt yhtään ajattelemaan, että mitäs niille tekisi noiden luomivärien suhteen. En tiedä. No, pohjustetaan ne luomet nyt ensin tällä pohjustella. Tosiaan mä oon todella huono käyttää luomivärin pohjustajia. Mun mielestä ne on vaan niin jotenkin... En osaa käyttää. Mutta nyt kokeillaan. Eli se meni siinä. Sitten ne luomivärit. Mitäs mä keksisin? Apua. Eli mulla on nyt tällaista vähän... No violetin mä päätin jättää nyt pois. Se kyllä sopii tuohon pinkkiin huulikonaan. Ei. Liian samaa. Nyt kokeillaan jotain uutta. Eli tosiaan kun värit on nämä, niin mitäs mä käyttäisin? Mitä te haluaisitte, että mä käytän? Mä taidan käyttää tuota kuparista sekä sitten näistä neutraalista sävyistä jotain, varmaan yläluomelle. Ja sitten tuon alaluomen mä vähän mietin, että sopiiko näistä joku vai rajataanko vihreillä. Se riippuu mikä nyt sit sopii tuon huulipunnan kanssa, mutta tehdään nyt ainakin ensin tuo yläluoma. Tässä mulla on näissä siveltimissä. Täältä kun pitäisi sitten valita se sivellin juuri tuolle. Olisiko tuossa? Wow. Mä en oo käyttänyt kuparista aikoihin. Millä mä oon laittanut sitä? Tuolla. Yes. Mulla on nimittäin aina vähän väreittäin nämä siveltimet, että mitä mä käytän millekin värille. Niin sen takia nyt kun mä en ole kuparista käyttänyt aikoihin, niin oli vähän vaikea löytää. Mä aloitan siis tästä Natural Codein paletista. Otan tuota kuparista ja lähden levittelemään sitä tuohon liikkuvalle luomelle. Mä en ihan sisänurkkaan asti sitä vie, koska se olisi tarkoitus sitten kirkastaa vielä. Mutta aika lailla tähän luomen keskiosaan. Ja no, loppuunkin asti. Mutta jätetään sisänurkkaan vähän paljasta. Mulla ei siis ole hajuakaan, että millainen meikki tästä nyt sitten tulee. Toivottavasti julkaisukelpoinen, etten mä oo turhaan tässä nyt filmannut. Se on aina kun jos on vähän rajalliset nämä mahdollisuudet, niin kuin mullakin nyt luomivärien kanssa on vähän hassua, kun huulekki on sitten ihan pinkkiä, niin silloin täytyy vain olla luova. Ja rohkeasti kokeilla kaikkea. Tässä videolla se on vaan hyvä lähteä kokeilemaan. Joo, se olisi siinä. Sitten mä haluan tummentaa tuota ulkonurkkaa. Mä otan tällaisen pienen siveltimen. Ja otan tästä isommasta paletista tummaa. Tääkin on tällainen vähän niin kuin
Voiko sanoa violettiin taittava ruskea? Nämä on kaikki sävyt nimittäin vähän violettisia tuossa paletissa. Mä levitän tätä tänne silmän ulkonurkkaan. Teen tuollaisen V:n sinne, jota lähden sitten häivyttelemään tuonne luomen keskelle päin. Niin ja hei, mun piti sanoakin tuossa alkuesittelyssä, kun mä näitä meikkejä esittelin, taisin unohtaakin, niin multa puuttuu vallan lumenen rajauskynä sekä ripsiväri. Ja koska meikki nyt ei oikein voi olla ilman niitä, ainakaan ripsiväriä, niin mä nyt joudun sen verran huijaamaan, että mä käytän L'Orealin ripsaria ja Rimmelin rajausväriä. Antakaa anteeksi. Rajauksen nyt tietty voisi olla ilman, mutta mä tuskin haluan sitä tehdä. Ja ripsiväri nyt vaan on ihan must, joten se on pakko ottaa muualta. Onko ne samanlaiset? Noin. Nyt kun ollaan ne ulkonurkat tummenneltu, niin mä otan tällaisen häipyssiveltimeen tästä Kanerva-paleetista. Mä kutsun tätä Kanerva-paleetiksi. Tää on itse asiassa tää Longwear Eyeshadow Palette ja tää sävy on Kanerva metsikkö, joten siitä tuo Kanerva-paletti. Niin mä otan tätä nelossävyä. Se on vähän tommonen harmahtavan violetti ehkä, voisiko niin sanoa. Ja häivyttelen sillä tänne kohti kulmaluuta tuota tummaa. Ja koska siinä oli sen verran sitä violettia pigmenttiä, mä palaan pikkasen tuohon ruskeeseen. Mä en ota tähän siveltimeen enää uutta väriä, mutta mä käyn sillä tuon rajakohdan vielä ihan kevyesti läpi. Vielä pikkasen tavallaan tummuutta. Tuon siihen ja sitten vielä kerran häivyttää. Noin. Silmän sisänurkkaan mä valitsen nyt sitten taas tästä Kanerva-paletista tätä hohtavaa tällaista vaalean harmahtavan violettia. Ja levitän siis sitä tuonne silmän sisänurkkaan, mikä me jätettiin tuossa alussa paljaammaksi. Ilman väriä siis. Kauhean vaikeeta nyt jotenkin puhuakin. Lauantai-aamuun. Mä levitän sitä vähän tänne myös alapuolelle tuohon silmän sisänurkalle. Sitten mä otan pikkasen lisää kuparia ja menen sillä vielä viimeistelen tuon luomen
Noin. Siinä olisi vähän niinkö yläluomet vissiin valmiina. Vähän tummaa. Tummaa tuonne lisään. Muuten eri paria kuin tuo toinen. Oi ihana talitinttien laulu kuuluu tuolta ulkoa. Jee, mä oon niin onnellinen kun kesä tulee. Sitten pitäisiköhän mun nyt laittaa se huulipuna tässä vaiheessa. Ja miettiä, että mitä mä teen sitten tuolle alaluomille. Sinistä vai vihreätä? Siinäpä kysymys. Siinäpä kysymys. Väläytetäänkö ollenkaan? Jatketaanko kuparilla? Apua. No mä laitan huulet nyt tässä välissä. Katsotaan sitten miten jatketaan silmät. Eli tää oli tää Smile Boosterin sävy 20. Wild Fuchsia. Tää on ihana tämmönen oikein kosteuttava, pehmeä. Pigmenttiä löytyy, mutta ehkä aavistuksen verran semmonen kuitenkin kuultava väri. Ja tosi kermanen. Mutta mä tykkään todella paljon. Noin. Heti nähdään vähän erilaista fiilistä tähän meikkiin, mitä ollaan tekemässä. Mä taidan tehdä kyllä, kuulkaas, vihreät rajaukset. Sininen ei nyt jotenkin, se riitelee niin tuon kuparin kanssa ja sitten vielä pinkkiä, niin kyllä tuo vihreä nyt sopii kaikista parhaiten. Mä käytän niissä myös näitä mun kyniä. Natural Codein kynät. Eli mä otan ensimmäisenä vaikka itse asiassa tätä toista. Tää on vanhempaa, mä en tiedä onko tätä enää edes kaupoissa. Toivottavasti on, koska tää on ihan huippu. Tää on Natural Codein, tää oli Eye Dramatizer Makeup Pencil. Niin sävy 14 Green. Ihan paras. Jee! Mä rajaan sillä siis tuota alaluomia. En ihan tuonne silmän sisänukkaan asti. Tää on tämmönen vähän, voisiko sanoa, siis turkoosi. Tää on turkoosi, niin. Voisiko sanoa? No varmaan voi, kun se on tää väri. Mun mielestä tää on enemmänkin turkoosi, eikä niinkään ihan vihreistä vihrein. Tosi kaunis väri. Tällä mä tein itse asiassa, jos muistutte sen, mulla oli se smaragdimeikki. Linkkaan sen tuonne alas vielä, niin siinä käytin itse asiassa ainoastaan näitä kyniä. Sitten tää toinen on kans Natural Codein, tää on uudempi versio, tätä ainakin pitäisi löytyä kaupoista. Tää on kans Eye Dramatizer kynä sävy 5 Green. Tää on vähän kovempi ja pikkasen niin kuin vaaleamman vihreä. Eikä niinkään turkoosi. Mä levitän sitä tänne sisänurkan lähelle. Ja tuon alapuolelle. Tuon äskeisen, eli tuodaan sitä vähän alemmas. Tällä vaaleammalla.
Ja sit mä otan tän Natural Codein paletin. Ja siitä tuota vihreää. Tää on tämmönen oikein vaalean vihreä, niin mä käytän tätä nyt häivytykseen. Eli sillä tosiaan häivytellään kajaalit. Saa mennä siihen kynän päällekin. Se tuo sellaista vaaleanvihreätä vähän lisää. Noin. Siitähän tuli ihan kiva. Sitten, koska tosiaan mä olin unohtanut ne, tai en mä edes omista rajausväriä, niin nyt otetaan Rimmelin Exaggerate Dip Liner. Lumeneltahan löytyy kans tosi hyviä niitä nestemäisiä rajauksia. Mulla on ollutkin sellainen joskus. Mutta tällä hetkellä on loppunut. Mä teen tällä ohuet kissarajaukset. Ihan tuohon ripsirajan lähelle. Enkä vie sitä rajausta tänne sisänurkkaan, vaan se jäi nyt mullakin johonkin tähän kohtiin. Ja no, mä haluaisin kyllä laittaa irtoripsetkin. Lumenehan ei tietenkään niitä tee, joten mulla on Seppälän. Joo. Haluan laittaa nämä. Mä en oo kokeillut Seppälän ripsiä aikaisemmin, joten sen takia onkin todella jännä nyt kokeilla. Mä näytän teille millaiset ripset. Ne on tosi luonnolliset. Ainakin tässä näyttäisi olevan. Kauheita ne peilaa. Tarkennetaan. Tuollaiset. Tosi luonnolliset räpsyt. Mä haluan niitä kokeilla ja mulla on itse asiassa, no tässäkin tulee liima mukana, mutta mä haluan nyt laittaa tätä. Tää on Seppälästä myös. The Stormproof Eyelash Glue. Mä haluan nyt tätä kokeilla. Just because. Eli mä annan sen liiman nyt hetken aikaa tuossa kuivahtaa. Mä voisin sen tähän ripseen kyllä itse asiassa kiinnittääkin. Mä haluan tästä kyllä leikata vähän pois. Mä en halua laittaa koko nauhaa, joten ihan pikku hetki mä haen sakset ja nipsaan tästä pois. Pikkutauko venähtikin pikkasen pidemmäksi. Multa loppu akku just tuossa sopivassa kohtaa, kun lähdin hakemaan niitä saksia näihin ripsiin. Mutta siis, katsokaas, mä laitoin ne jo silmiin. Mä jätin tän verran silmän sisänurkasta pois, eli mä leikkasin niin, että ne ripset on täällä ulkonurkassa. Ja nyt sitten taivutetaan ripset ja lisätään sitten vähän vielä tätä ripsiväriä, joka nyt sattumoisin ei valitettavasti ole lumenen, mutta ehkä te voitte sen antaa mulle anteeksi. Eli mä käytän nyt tätä
L'Orealin Volume Million Lashes vedenkestävää ripsaria. Nämä seppäläripsat on kyllä tosi kivat. Tällaiset niin kuin sopivan neutraalit, mutta kuitenkin tuo näyttävyyttä ihanasti. Täytyykin jatkossa käydä nyt siellä siis ripsiostoksilla ennen kuin seppälet vallan loppuu. Näitten hinta oli 3,95. Ja siellä ainakin tällä hetkellä oli kaikista kosmetiikkatuotteista ota 3 maksa 2, eli nyt voi hamstrata. Mä ostin sieltä sellaiset vähän tuuheemmatkin, mutta nyt mä halusin tähän lookkiin kokeilla näitä neutraalimpia ja nää olikin hyvä valinta. Varmasti näyttäisi upealta myös, jos koko nauhan olisi levittänyt, mutta koska mä halusin nyt aika luonnollisen, koska nämä värit on aika hullut tässä meikissä, niin halusin kuitenkin sen verran luonnolliset ripsat, että en sit lähtenyt ihan koko nauhaa käyttämään. Näin. Näin, se olisi siinä. Moi moi!